liikkeelle. Laudan pyörät eivät lumessa pyöri ja hiekka hidastaa kulkua. Syksyllä kaupunki lupaili skeittäjille sisätiloja. Niitä onkin nyt luvassa, vaikkei ehkä täksi talveksi ja ei ehkä myöskään ihan oikeaan paikkaan. He ovat ramppikuumeen vallassa. Skeittailu eli rullalautailu on in. Kesäisin jalankulkijoiden jaloissa pyörivät skeittaajat ovat talveksi siirtyneet sisätiloihin, nyt kun niitä vihdoinkin on. Sen sijaan, että kaupunki olisi suunnitelmiensa mukaisesti löytänyt lalelijoille sisätiloja talveksi, saivat lajin harrastajat yksityistä kurvailutilaa vanhasta kassakaappitehtaasta Kalkussa. Tilaa on 3500 neliön verran, vauhtisuorakin on 100 metrinen. Lautailumaksu on 10 kerralta tai 100 kuussa. Mikä sua tässä skeittaamisessa viehättää? Hauskuus ja jännitys. Mitä jännitystä siinä on? No kaatumisen jännitystä. Nyt on kaupunkikin päässyt skeittiratasuunnitelmissaan puusta pidemmälle. Mikäli kaupunginhallitus hyväksyy nuorisolautakunnan tämänpäiväisen esityksen, rakennetaan Kaukajärven entisen lämpökeskuksen reilun 304 tiloihin lautailijoille harjoituspaikka. Ramppiradan kustannusarvio on 145 000 markkaa. Kuinka tämä uusi skeittikeskus sitten sytyttää lautataitajia? Se on ihan liian pieni siihen, ei siihen kannata mitään 150 tonnia törsätä sellaiseen. Miten niin se on liian pieni? Ei siellä mahdu tekee mitään ensinnäkään. Miten suuri tämän tilan täytyisi olla? Tää on 100 metriä tää, mutta pitkä, mutta tällainen on ihan sopiva, mutta vähän pienempi tästä, mutta ei mikään 20 kertaa 400 metriä, se on ihan liian pieni. Pelkästä kaupungin pitäisi etsiä tää paikka jostain muualta. Meille keitara vuokraa sitä vaikka ensi kuulla 2,5 tonnia, kun tänne saa pyytää. Vuokraa sitten 5 tonnilla täältä näin. Evankelista.